Jussi Tapola, viime pelissä IFK oli selvästi meitä parempi ja muutenkin ollut todella vahvoja tässä sarjassa, niin mitkä asiat näet siihen, että IFK on laittanut meidät niin ahtaalle nyt? No tietysti IFK on hyvä joukkue, se on ensimmäinen asia. Heillä on erittäin hyviä pelaajia ja hyvä pelitapa ja he on fyysisesti hyvässä kunnossa ja luistelee ja kamppailee hyvin ja se on varmaan se suurin syy. Ja varmasti siinä niin kuin tietysti he on pystynyt momentumissa käyttämään äärimmäisen hyvin hyödyksi ja sitä kautta saanut vielä lisää flowta päälle. Uskotko, että tässä vaiheessa sarjaa täytyy jotain pieniä asioita pelitavassa tai pelirakenteessa muuttaa? No totta kai täytyy koko ajan olla valmis reagoimaan, että sitähän nämä ottelusarjat on, että ei tässä kukaan ja mikään joukkue niin kuin hamaan tappiin asti samalla kaavoilla mene, vaan vähän täytyy muuttaa asioita ja tiettyjä asioita painottaa, jotta se näkyy tuo kentällä. Onko yksi asia se, että pitäisi pystyä pelaamaan nopeammin, ettei IFK pääse niin helposti ryhmittymään sen keskialueelle, missä ne on ollut todella vahvoja? No sekä, että silloin kun he ryhmittyy siihen keskialueelle, jos siihen pelaa nopeasti vastaan, niin sittenhän se on 2 tai 3 5 vastaan peli. Että pitää tunnistaa sitä, minkälainen puolustaminen siellä on vastassa. Jos siellä on 5 pelaajaa, niin pitää lähteä hitaammin ja hyökätä yhdessä. Jos taas siellä on 2 tai 3 tai 4, niin sitten voidaan lähteä nopeammin. Mihkä meidän perusperiaatteisiin toivot eritoten parannusta? Kamppailupelaamiseen. Tänään tosiaan 4. finaali kotiyleisö edessä. Voidaanko puhua todella isosta ottelusta, sillä lopputulos suuntaan tai toiseen niin määrää aika vahvat suuntaviivat loppusarjalle? No kyllä finaaleissa voidaan puhua aina isoista otteluista ja totta kai playoffeissa muutenkin. Ja isoja otteluita ne on kaikki ja jokaisen pitää löytää itsensä niin kuin all out. Minkälaisen Tapparan toivot tänään näkyvän kentällä? No taistelevaa ja voittava. Kiitos. Kiitos.